aivan fantastinen. Sika paikalla. Ja nyt saa tikkuja aina ylös. Ai että, juutolle laskua. Tikkuaset. Marssit. Hän voi laittaa laittaa marssiin. Kuulostaa tää. Käden. Meillä on katsomisen vahvana liikekäkeen. Ja sit 80-luvulla tää oli haulus. Sinä joku härkiä. Tästä itsessään liikkeestä tulee hyvä uus. Hauliksen töihin. 4, 3, loistava. Paita silta takalla. Rentoa. Ystävät, 2 askelta oikealle. Nyt kädet ja ylös.